Tervetuloa vaan, vaikka sillä ole hyvä. Niin, että miten mä voin olla avuksi? Kiitos. Olen Lydia Asantewaa. Okei. Tulen Gavasta, opiskelin Suomessa. Teen tämän haastattelun parantakseni suomen kielen taitoani. Aika kiva, okei. Voisitko kertoa hieman itsestäsi, nimesi, mistä olet ja kansalaisuudesi? Olen Abi ja olen suomalainen. Ja joo, ja olen asunut Suomessa aika pitkään, mutta aikaa olen. Hyvä. Minkä kauan olet asunut Suomessa? Olen asunut Suomessa yli 10 vuotta jo. No joo. Asutko täällä yksin vai perheen kanssa? Ei, minä asun perheiden kanssa tällä hetkellä. Ja. Mitä teit tällä hetkellä? Tällä hetkellä minä opiskelen sosionomiksi metropoliassa ja olen lähiopettaja. Hyvä. Minkä kauan kesti oppia suomen kieli? Ajaa, siis kato, mulle kesti vaikka 6 kuukautta. Joo. Opitko suomen kielen peruskoulussa vai kävitkö suomalaista kielikurssilla? Eli minä kävin suomalaista kielikurssilla 6 kuukautta ja sitten sen jälkeen menin suoraan peruskouluun. Ajaa. Niin. Mitä mieltä olet televisiokatsomisesta suomen testitystä? Mun mielestä se on aika hölmöä. Olisi siis kiva, jos ne puhutaan vaan suomea. Sellainen ulkomaalaisetkin voisi oppia suomea ihan helposti. Aha. Mitä neuvoja antaisit niille, jotka haluavat oppia suomen kieltä? Että ottaa vatsilpaa. Suomen on haastava kieli, mutta jotain yrittää puhua, mutta ei tarvitse puhua niin kuin suomalaisia.